Miksi mä makaan täällä? Tää on paska aloitus. Anyways, tänään mä ajattelin kuvaa vähän My Dayta. En oo taas kuvannut johonkin 3 kuukauteen tyyliin. Ja näitä on kuitenkin mukava tehdä, niin mä ajattelin, että nyt vois kuvata jälleen yhden. Mä teen taas silleen, mä kuvan niin kuin 2-3 päivältä matskoa ja pistän ne sit yhteen. Tässä itse asiassa ihan just mä aloin Splane toimistolle kuvaamaan yhteisvideoa parin tubettajan kanssa. Mä ajoin tossa pari päivää sitten mun parra ja viikstejän kokonaan ja voin sanoa, että pahin virhe ikinä oikeasti. Ei sillä, että mulla olisi ollut jotenkin helvetin isot viikset tai iso parta, mutta niin kuin jotenkin ilman niitä mä näytän jotenkin mun mielestä paljon huonommalta oikeasti. Et voit vaikka vertaa siihen, mitä mä näytin tossa Splayon Illuminati-videossa. Ja nyt kun mulla on vielä niin kuin lyhyet hiukset, mun pää näyttää tää vitun kananmunalta oikeasti. No mut joo, nyt mä kyllä alan lähteä sinne toimistolle. Oikeastaan ulkona on helvetin kylmä. Tai eikö se ei olis, mutta kun mulla ei ole hanskoja eikä niinku mulla on täällä takialla vaan teepaita tälle, et niin on vaan tyhmä. Mä oon niinku puoli tuntia etuajas, et eikä siinä. Kattokaa, sain ystävän. No mut joo, nyt on videot kuvailtu. Tää video, kun me just kuvattiin, niin tulee varmaan tämän videon jälkeen sitten. Oli kyllä tosi hauskaa, ja videoskin varmaan tulee aika hito hyvä. No niin, nyt on tiedostot siirretty. Nyt voisi mennä syömään jotain. Sitten vaan himaa ja ehkä salille parin friendin kanssa sanaa. Vähän on siis kunnon salipeto. Nat. Oikeasti tää mäki on ihan vitun kuolema. Voisiko vähän yrittää tsemppaa ton syömisen kanssa, niin kuin tänäänkin suvissa ja Burger Kingissä tuli syötyä niinku... Ei näin. Ai että kun on mukava ilma. Mä en tiedä näkyyks tää yhtään, mutta tässä tulee niinku mukavasti tää tuuli ja lumi kaikki suoraan mun naamalle. Ja täällä on ihan helvetin kylmä, jälleen. Ja mä löytän hanskoja, niin mä otan ihan paljon käsin, niin ai vittu. Työmaa. Vittu mä naamas tuntuu enää oikeesti. Mitä täällä tapahtuu oikeesti? Ei osaa. Vittu hyvää matskua. Eiks kukaan niinku painanut mitään? Voi vittu. Nice. No niin, nyt mennään. Mihin mennään? No niin, nyt on seuraava päivä ja kello on itse asiassa jo vähän yli 2, mutta mä en oo sitä kuvannut vielä mitään, koska no mä en oo sitä tehnyt mitään. Koska mä nousin sängystä joskus niinku 12 ja sen jälkeen mä oon vaan oikeastaan editoinut tota videoa, joka kuvattiin tuolla toimistolla. Voisi kyllä vähän harjoitella matikkaa, mutta toisaalta... Jep.
mä katsoin just Niinan striimiä ja se piirsi mut siellä niinku tilaustyönä. Ja sit tuli tämmönen. Niinku tsekatkaa oikeesti ku hito siisti. Katsokaa tää kruunua. Damn. Mä oon itseasiassa just lähdössä Niinalle mun pitää ilta olla Aaretin tai Snarearen kanssa sen ghetto-studiolla, mut sillä ei ollutkaan aikaa tänään, niin se jäi nyt välistä. No mut joo, mä lähden nyt pysäkille. No, kun tää tuli tää hosti-ilmoitus, mä oon nähnyt mitä reagoi. Crushy! Nyt tulee kuulaa hilan ääni. Pakko syödä jotain näissä ne onkin. 6 tunti. Mieti. Vaan. Miten niin vaan? Haluatko soittaa nyt jotain? Venä on mitä vastaan. Noin. Mä en kyllä voi hirveesti kritisoida, kun mä osaan soittaa mitään muuta kuin mun suuta. Paras äppä. Mä osaan. You're ready to rock! Joo, heti kun tää fokus on, meinaa setki. Okei, no kai tää nyt. Onks tää liian pimeä tää mun kämppä? No ehkä, mut. Vähän niinku minäkin. Tiedätkö, kun siinä saa Battlefield 1 trailerin, se on toi biisi. Ja se on tosi eeppinen. Mä oon pistää videoita, että siinä mä pistän sen, niin sen trailerin kuva siihen. Mutta sen pistän sen musiikin tilalle, että on ääni aina tosta, kun soitit sen. No niin, hei, meillä tuli puheeksi tää, muistatko tää mekko-juttu silloin joskus, milloin tää, ai vittu mun ruoka tuli. Niin. Muistatko sitä mekkojutun, tää kuva nyt näitä on aika paskat tässä, kun mä kuvaan tää, pistän sit niinku kunnon version siihen viereen, mut niinku, kun toi on selkeesti mustasininen. Ei. Ja sit siinä on se juttu syntyi siitä, että joku ainakin sanoi, että se on, mikä se on, valkokultainen. Ja mä mietin, että vittu, kenen mielessä olisi valkokultainen, ja mä en niinku tavannut ketään, joka oikeesti sanoisi niin, ja nyt. Se on valkokultainen, ihan selkeä. Miten? Siis tää on valkosta tää kaikki, ihan selkeä. Ja tää on kultainen. Oikeesti. Mä myisin mun sielun siitä, että pystyisin näen tuon kuvan niin sun silmiä. Koska oikeesti mua häiritsee, niin miten joku voi... Se on oikeesti sininen ja musta. Miten tos voisi... Musta! Ei, ja sininen! Se voi mitenkään olla... Siis oikeesti mun on pakko... Oh my god! Mun on pakko ottaa fotarista ja kuvaa, mun on pakko näyttää sulle. Mä otan tosta värin. Sitten mä otan tähän. Niin, tää on sininen. Niin on, vaalean sininen. Tää ratkaisiko homma? On kultainen. Toi on ruskee. Ja se miksi on, tai no ihan sama. Valeruskee. Joo, mutta sekin johtuu vaan siitä, että se on musta, mutta se valo häikäisee silleen, että se muuttuu tommoseksi. Niin, mutta sama tässäkin, tämä valo häikäisee, että se niinku näyttää sinille, mutta se on niinku periaatteessa niinku valkoinen. What? Jos tekee tälleen, kato. Eikö niin, että se on, se on sininen joo. Ja kultaruskee? No, joo. Joo. Niin. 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 Niin valko kultainen. Niin, no, aikun, okei, eli siis... Ymmärrätkö nyt oikein, että mulla on valkoinen paita päällä ja sitten menee kesä ulos, ihanasti paistaa aurinkoa tälleen, niin onks yhtäkin mun paita sininen? Ei, vaan varjot on sinisiä siinä valkoinen paidassa. Ei oo. Niin tää on niinku se varri, tää on niinku... Eiku se on valkoinen. Ai niin muistatko, kun mä sanoin, että pitäis alkaa syömään jotenkin vähän paremmin? Mä valehtelin. Katsokaa tätä. Houkutus ja nälkä oli liian suuri. Oh,
tää dank memes. Pitää kuvaa nopeammin myös bussista, eli nyt on seuraava päivä, perjantai, ja mä oon menossa katsoa Aeston ja Danin, eli Danitskinin kanssa, semmoista leffaa kuin John Wick Chapter 2. Mä katsoin sen ykkösen tosta yli viikko sitten, oli kyllä ihan hiton hyvä semmonen kunnon action-leffa. Ja arvostelen mukaan, tämä pitäisi olla ainakin niinku yhtä hyvä kuin se eka, eli odotan kyllä innolla. No mut joo, mä nyt lähden. Musta tuntuu, että niinku puolet tästä videosta on niinku matskuu sit, kun mä oon bussissa ja kuvaan sit ikkunasta ulos. Mut se nyt vaan menee sillä, mä oon nyt matkustanut joka päivä bussia ja tälleen. Ja et sori, jos ette tykkää siitä, nimittäin sitä on kuullut tosi paljon tässä videossa. Siinä. Look at this dude. Kaleja tai Kouvo, sä voit päättää. Ihan kumpi vaan. Kumpi. No siis mä otan kummatkin, mut niinku no, kummat. Kotijoukkueet voittaa. Joo. Kaleja tai Kouvo. Leikki, että se ymmärtää jotain Suomen koriksesta. Niin, mun rahat menee. Voit sä please ostaa popfilterin? Tai aloitetaan mikrofonista. Vitun mies lapsesta, jonka nimi on Aisto HD. Koska jos sä räntäät muista ihmisistä, sun ei periaatteessa kannata kuulostaa siltä, että sulla on paha emo. Eli tää jätkä on niin vitun laiska, että se ei jaksa edes kuvata omaa gameplaytä sen videoihin. Vessa jäbä tulee sieltä. No. Minkälainen käynti oli? Oliko tota sisustus minkälainen? Sisustus oli mun mielestä ihan kohtuullinen. Kuvaa hyvin niin kuin nykyaikaista arkkitehtuuria, mutta kokemuksena ehkä 8/10, koska niin kuin se tunnelma oli vähän liian tiivis, liikaa porukkaa. Ei ole hirveän hyvin järjestetty näitä jonoja ja niin edespäin, että se miinustaa sen 1-2 minuuttia. Mun mielestä ihan sellainen perusyvälessä. Nice. Oista vannon, porukka tulee niin roustaan mua tästä vitun videosta, koska keskiviikkona mä söin subissa ja BK:ssa. Eilen mä tilasin pizzan ja nyt tää... God damn it. Hei, Miro on läskilolla. Miro on läskilolla. TB. TB. Jonnet ei muista. Legendoiden IG-kuva. Yeah, boy. Sori, kun Dan ei pääse liikkumaan. Tää slow motion. Slow motion jäbä. Tulee meidän rivi oli. Number 6. Expert. Tää oli aika badass leffa. Oikeesti se headshottien määrä tossa leffassa. Se ekassakin. Se vittu naurutti vaan, kun se on hirveen obsessio ampumaan kaikkiin päähän. Mikäs arvosana annetaan leffalle 10? Leffa oli vähän niinku mun YouTube-kanava, eli täyttä paskaa. Ei vaan, se oli ihan ok. 8/10. No sit se ei oo. Sit se ei kyllä ollut niinku se YouTube-kanava, koska sun YouTube-kanava ei todellakaan ihan ok. Mikä arvosana 10? Kuolema on kivaa. Minä tykkään kuolemasta. Niin. Siinä oli aika paljon kuolemaa. Jos tykkäät verestä ja kuolemasta, suosittelen elokuvaa. Seal of approval by Aesto. Äijät hei, mihin mä vaan me... Ei. Ei. Äijät ei. Kyllä! Mulla on muodostossa ongelma. Oikeesti. Oikeesti tulee käyttöön nykyään ihan liian usein. Ja taas niinku... No mut te nyt houkuttelette mut sinne. Minäkö pyysin leffaa oikein mennä kasinolle, hä? Onks se muuten mun niitä? Ei ollu. Oli mun. Ei ollu. Mitäkään pysty kuvattaa, kun tässä näkyy ketään muita kuin vaan minä, Dani ja Aisto. Jos mä vähänkin nostan mun kameraa, se aina näkyy joku muu. Kattokaa, mitä mä löysin mun lompakosta. Mun ei tarvitse niinku pistää enempää rahaa tänään. Täällä mä niinku vaan voitan. Tällä tää nousuu. Tää sisään ja huntti ulos. Tää on vielä vähän pettiä. Do it for the wine. Oli vörtti. Voi.
Toi 88. 88 eikä mennä. Kato, mä sanoin. Sain euro. Ei vittu pysäinen. Kato. 23. Yes. Aha. Paljon se tuli? 36. Nyt ulos, niin mä maksan sulle takaisin. Lähetän sinne akademiin. Ei! Oli vähän lyhyempi kasinoreissu. Katsotaan vähän saldot. Jussi, paljonko hävisit? Tai paljonko jäit häviölle? 20 €. Ihan basic. Dani? Miinus 70. Ah, okei. Plus 40. Ja siis mähän hävin vaan 20, koska tänään mä olen maltillinen. Mut nyt mä olen menossa Sports Academy, missä on blackjackia ja rulettia ja tälleen. Niin... Hävii vähän lisää rahaa. Niin. Vielä ehti hävitä. Ilta on vielä nuori. Aistoki ehtii vielä miinukselle. Mikä vittu tää ruokavalio oikeesti on? Oikeesti ensi viikolla mä pysyn himas, niin ei tuu syötyä niinku epäterveellisesti. Aina kun mä lähden johonkin, niin sit tulee syötyä epäterveellisesti. Se onko vaan mun vika, mut tästä nyt kestä vittu kasvaa. Ryyssä noit ranskalaisia. Oikeesti. Nää jätkät. On ihan vitun toivottavia tapauksia. Mä oon taas menossa kasinolle. Koska Dani ja Aisto ei osaa vaan lopettaa. Mut nää koneet on niin rigged. Nää vivut on just sitä varten, että porukka pelaa näitä varten vipujen takia, kun on niin hauska. Mut ees niinkin voita mitään. Okei, otetaan ulos, kun te valitette niin paljon. Mä sanoin, että no okei, okay, no. Damn, Danny, we're back at it again with the Texas team. Aisto, MP tästä pelistä. Mä oon ollu Danin ja Jussin niinku pankki tänään. Kun näin oikeesti loppuu koko ajan rahat, niin mun pitää laittaa lisää. Ole hyvä, tossa taas lisää. Mun nyt mulkaa enää käteisiä, niin pitää nostaa, että tää saa lisää. Muista oikeesti, mä oon aika armoton velkojen perijä. Mitäs teet? Sanoit äsken, että sä oot maksaa mun pelat. Ja nyt sut... Tässä on vasta puolet. Siellä on kaksi kakkoa. Eikö on? My man. Ei miesi! Oi, kaksi kakkoa. Nyt se on sun rahas ansa. Nyt vaan rahat ansa. No shit, niitä on mun rahoja. Mä oon pysynyt vielä kympin nyt aluksi. Mä oon pelata. Mä haluun pelata. Mulla on moja 50 pelata. Come on, Danilo on flow. Älä pilaa Dani flow. Siitä. Hyvä Jussi, maksat velkasi. Vielä Danit puuttuu kymppini. Pankki voi sulkeutua tyytyväisen. Aista tää miettii, että voitot. Haluatko heittää huntin peliin? Yritä tuplata huntin. Huntti peliin? Se on lähistänyt huntin. Jolo, oikeesti. Sä heität huntin. Aista heittää huntia, sä heit 40. Aista on done. Sä hävis hunti. Noni ja nyt on lauantai. Eilen oli tosi hauska ilta. Se leffa oli tosi hyvä. Ja kasinolla oli hauskaa, niin kuin aina. Nyt mä oon mennyt salille, oikeesti pakko vähän tsemppaa, niin kuin etenkin kaiken tämän paskan jälkeen, mitä mä oon niin kuin syönyt tällä viikolla. No mut joo, tää video oli tässä. Mä tiedän, että mä en ole vielä mikään niin kuin mestari näiden tekemisessä. Mutta ootte kuitenkin tuntunut tykkäävän niistä aiemmista, mitä mä oon tehnyt. Ja toivottavasti tykkäsitte tästäkin. Eli jos tykkäsitte, niin jättäkää likeä tälle videolle. Ja menkää teillä on mun kanava, jos te tehnyt niin. Ja menkää myös seuraamaan Twitterissä, Twitchissä, Instagramissa ja jatkaa Snapissa. Ei siinä muuta. Se on moro. Cause I'm flagrant, tap myself, and the phone in the basement. My team supreme, stay clean, triple beam, lyrical dream. I'll be that, catch a seat at all events bent. Gats and holsters, girls on shoulders.